Morjesta vaan kaikki. Nyt lähdet ihan älyttömään myrskyyn meitä Henri taas kertaalleen. Tuuli on ihan älytön. No, on tää nyt aika kova suora etelätuuli käy tähän joelle ja vähän näyttää sääkin epävakaiselta. Saa nähdä kuin jätkien käy. Kokeillaan heti alkuun popperietta tuo tyvenen puolet. Pikkusen on vesi jäähtynyt viime reisusta. Mut vaan pikkusen. Se on edelleen aika lämmin. Sinne samaan paikkaan, missä viimeksi kävi se. Ei oo nyt kokeillut tuulla. Tää särkikaloi tossa käy, semmoin hopeen. Rock-poppa. Se vaan rysäytti. Tästäköhän, no en mä tiiä, jikitellä tossa sillan alla vähän. Voisit kokeilla. Aha, onko aapa? Joo, nätti aapo. Hätäsillä. Ihan komea. Moist. It's making me moist. Eipäs kokeilen tätä leaf frogia. Kyllä veikkaan, että värillä ei ole niin väliä. Kuitenkin. Hui! Se oli hauki. Oi joi, minkä kokoinen. Nyt on muuten hyvä jeddu. Lip-lock. Musta ei nyt lip-lockkaa. Ei vaan. Ei. En tiedä mikä kuuluu lopetaan. Mä voin. Vittu, se oli polareit. Se oli tää komeen näkyy. Tuplatärppi. Tää menee hauen pintakalastukseen. Pien vedes vaan sitä niin. Noin se on irti. Tää on sit single. Joo joo. Älä nyt kastele. No niin, just kun pitää kastella. Mitä nopeammin, niin sen nopeammin. Noin. No tänään on ollut kyllä sellainen ilma, että mä en yhtään ihmettele, vaikka se nostaa 1-2 yllättäen jostain vettä. Joo, nyt näyttää, että 100. Mä näyttää. Juu. 30% todennäköisyys osuu Kouvolan kohdalle. 40% on tässä 0,2 millia tuntiin. It's making me moist! Tää alko sataa. Tän tuulen lisäksi vielä. Me ollaan soutamassa tonne läheisen sillan alle. Suoja. Katsotaan siellä mitä tapahtuu. Henkka pullistelee olemattomia ja mahaa. Mm. En tiedä mikä on.
myös tällään tilanne. Ois vaan, fuck. Nyt ei ota yhtään pannu. Pöny. Klikkasin. Vaihan radeen mielelläni ton pienen kuuron tälläsen. Ihan tyyneks veti. Jaha. No onneks siinä on vaan yksi koukku, niin juurikin noin. Meitsin vuoro. Mad skills, bro. Bro. Mikä se on? Hauki. Älä päästä. Veneeseen, veneeseen. Hirveä. BB. Tää on personal best. Meinaa. No ihan varmasti on. Haavin kanssa 870 880 870 haavin kanssa. Komea ahve. Porsas. Sitkö jännitetään, onko haavi 200 rammaa vai alla? Hirveä ahve. Ei ollut PB. Ei oo tottunut tommosen kokosin ahveni vaan. Näit on ihan suveneeris täällä näin. Siellä ajoparvi. Tää hiiri. Mikä? Hyvin ottanut tääkin runtu. Ensimmäistä kertaa vissiin uinut vedessä tänään. Niin. Hetkinen, onks mie saannu? Mä en oo saanut, toi oli mun ensimmäinen ahven. Monta on klikattu? 3. No joo. Mä oon saanut haukia kyllä ihan pirusta. Pirun hyvä ahve. Oliko se, nyt on PB, nyt on pakko olla PB. Ei ollut. Ei vaan riittänyt vielä. No, kyllä se vielä tulee. Se oli varmaan tän vaapun kokoinen ahve. Se hyvä kyllä paskan koko näitä on. Ei niinku se on hauki. No. Ei sekään mikään paskan kokoinen näytä olevan. Ei se ahveneksi. Ahveneksihan se olisi ollut just hyvä. Hui kauhu. Olikohan se hauki? Taisi olla. Tossa kävi. Pyöriikö se siin? Ottaisko?
On se siinä. Vieläkö? Pitäisikö lähteä sinne ojalle päin? Voitas. Koska minua kiinnostais käydä yksi, että onko siellä toutaimi. Mä kiinnostais saada elämäni eka toutaimi. Ahven. Kuuntele tää naukumi. Pannukarke. Onpas nätti. Klikit. Mä katsoin, että se on semmoinen todella tumma. No se on aika tummaa. Taas. Mikä se on? Mikä hitsi? Onko se hauki? On. Kai. Ei sit paremmasta tilanteesta. Aha. Ei ollut tän pahemmin kiinni. Siis tää takakoukku ei ees ollut kiinni. Jep. Mitä? Meinas se... Mä oon tuolla joku 10 senttiä jedu yritti käydä pureen sormesta. Ja sinut? Juu. Siinä ois ollut taas uutisotsikko. Niin oiskin. Tappajahauki purasi. Jaa, eiköhän myö jatketa eteenpäin. Vai mitä sanotte? On kyllä yhden natkaukset tonne. Siis tsiiga. Se on ihan narskuteltu. Oliks tänään aikat heitot sen? Joo. Tää on mie vissiin aikaisemminkin tät heittänyt, mut että... olla hauen pintahommat tähän aikaan ja vähän liian hankala. Liian alhaalla vai ylhäällä? Liian alhaalla. Vielä. Laita jarruun nyt vähän tiukemmalle. Onko pieni? Painaa aika paljon, mutta ei. Oho! Hui, hui, hui! Oh! Minkähän koko? Ihan hyvä. On se. Oi, paska. No niin, just. No niin joo. Tolle mä en mahtanut mitään. Et mitään. Se on ihan... Ei voi minkään. Annatko piidit? Tuliko tota video? Tuli! Hitto. Väärä vie. Mä katsoinkin, että onpa hyvin. Se on ottanut syödäks. Joo niin on. Mä taidan jopa ottaa sen. Ihan verinen frutti. Wow. Hyvän kokonen. Otat siellä. Ota. Saatte itse käsitellä. Tässä näkyy, mutta tää päivä on ollut aika mahtava reissu. Ollaan molemmat erittäinkin tyytyväisiä. Vaikkakin lopussa vähän homma tuppas leviämään. Mutta eipä siinä. Me suunnataan rantaa ennen kuin me kastutaan. Kiitti teille taas kerran, että katsoitte videon ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Morjens!
Nyt niinku ottaa vähän kupolia tää sotku. Levisikö ne kuinka pahasti? No ette levisikö, tää on kaikki täällä näin ihan.